Okei, moikka moi. Täällä nyt ollaan Lapiosalmella. Elikkä tää oli se Aimolan kämppä. Tuossa ollaan, siinä on naapureita. Elikkä tässä on ne 4 makkaria. Omaa makkaria. Pyörät saatiin tänne. Tällä lailla näin. Ja kello on tosiaan nyt jo 8 illalla. Ja aurinko paistaa tämän verran. Ja tässä on tätä Lapiosalmen lampareistoa ja tuolla on se rantasauna. Tuossa on joku iso kuule ja muita isoja päärakennuksia ja sitten kaikkia nuotiopaikkoja on tuonne. Ja tuolla lähtee niitä polkuja ja tämmöisellä törmällä tämä koko homma on. Ja tosiaan nuotiopaikkoja on tuonne eteenpäin ja tämmöistä. Eikä näinpä kurkkaan tää kämppä. Tästä saatiin tietenkin tämä avain koodilla vaan ja sitten sisään ja täällä on tän näköistä ja Marita täällä jo laittelee kaikkia jutskia. Otettiin tästä nyt yksi makkari. Kaikilla on ainakin pesuallas tässä näin ja sitten no. Tuossa on toinen moinen ja näitä on siis 4 kappaletta ja täällä oli suihku, nätti pikku suihku, johon tuli valo jostakin, mistä lienee, varmaankin tuolta, muuttakaa hetki. Ihan jees suihku, kaikki fasiliteetit, sähkölämmitys, sitten on veski tuossa vastapäätä. Minikeittiö, kahvinkeitin, vedenkeitin, mikro, jääkaappi, yksi ainut jääkaappi koko isolle seurueelle. Tässä on 3. huone. Jälleen kerran pikantti yksityiskohta, kiva oma pesuallas. Ja siinä vielä yksi kämppä näin, tai siis huone. Okei, me lähdetään tästä katselemaan nyt sitä rantasaunaa, että miten se saadaan päälle. Kaikki toimii jollakin ihme koodeilla, niin tässä on ihan niin kuin täpinöissä. Jees, mitäs muuta? Ikkunasta näyttää tämmöiseltä. Täysin tuuleton, liiketön ilma tuolla ulkona. Niin. Hienoja. Okei, mäkääräisiä pikkusen näkyy tuossa kun mennään. Niin. Tai ei ehkä tässä ollut, mutta kun tuolla tultiin niitä mettäautoteitä, niin sielläpä niitä jonkun verran oli. Mutta onhan tässä ollut yöpakkasen, aika kylmä yö on vissiin tulossa, mutta siltäkin selvitään. Moikka moi!